No niin, oikein hyvää huomenta taas kaikille meikäläinen on Airauksi niin kuin ennenkin. Ja tervetuloa mun tämänpäiväiseen My Day-videoon. Kello on vähän paljon 11, mä just heräsin. Katsotaan mitä me keksitään täällä päivällä. Tervetuloa meikäläisen päivään mukaan. Mä ajattelin aloittaa näistä My Day-videoista vähän niinku semmosen NS-videosarjan, että tulisi ehkä 2-3 kertaa kuukaudessa, varsinkin nyt kesällä, kun tulee tehtyä varmaan kaiken näköistä, mistä olisi kiva tehdä video. Et kommentoikaa ihmeessä tonne kommenttiboksiin alas, että jos haluatte, niin sanotte, että haluatte, ja jos ette halua, niin sanokaa, että haista paskaa Iiraa, et nyt rupeat tekemään mitään My Day-videoita. Mut anyways, mä voisin näihin My Day-videoihin alkuun aina ottaa YouTubesta tai jostain Twitteristä pari kysymystä, mihin te haluatte vastauksia. Siihen mun Guana-videoon tuli muutamia kysymyksiä, niin vastataan nyt niihin sitten. Iiro, onko Teppa kova äijä? Tepatus. No ei vitus. No okei, on se ehkä vähän. Millä editoit videos? Mä editoin Adobe Premierellä, en muista nyt mikä versio siitä ohjelmasta, mutta anyways. Onko sulla veljejä tai siskoja? Joo, mulla on yksi semmonen biologinen pikkusisko, sitten mulla on yksi puolisisko ja 2 puoliveljeä. Joku kysyy, että mitä speksejä mun koneessa on. Ja tää on tosi vaikea, koska mä ostin tän joskus ehkä 4 vuotta sitten Teemulta. Mä en ikinä kysynyt mitä speksejä tässä on, se osti itse uuden koneen tai kasas uuden koneen. Ei tää nyt ihan hullu kone ole, ei tää nyt ihan kaikkea pyöritä. Mutta siis toimii kyllä ihan mun käytössä ihan hyvin, mitä mä nyt editoin ja pelaan jotain pelejä silloin tällä. Alright, eiköhän ne kysymykset ollut sit siinä ja sit mennään pesee hampaat, tekee aamupalaa sun muuta hauskaa. Laitetaan aika vähän peitevoidet. Sitten vähän tämmöisellä tehdään tälleen. Sitten laitetaan ripsiväriä. Tää on mun lemppari ripsiväri. Tarkenna nyt saatana. Niin, sit vähän huulikiiltoa. Niin vittu tätä kuuluis edes laittaa. Tää vittua. No mut anyways, siinä oli meikäläisen arkimeikki. Nyt mä oon niinku on fleek, ready to go. Joten let's go. No niin, nyt on kahvia ja vähän leipää ja seuraavaksi lähdetään lukemaan koulukirjoja. En olekaan varmaan tänne YouTubeen kertonut, mutta nyt kun mä valmistun lukiosta, niin mä hain tonne lääketieteellisen tiedekuntaan Turkuun. Ja ne pääsykokeet on 2 viikon päästä. Ja mulla menee päivät oikeastaan pitkälti lukiessa. Mutta joo, 2 viikon päästä se on ohi. Ehkä me täälläkin keksitään jotain muuta tekemistä, katsotaan. Ja minä lähdin nyt lukemaan. No niin, mä oon lukenut tässä sisään 2 tuntia ja rupes vituttaa tuolla ulkoa ihan sairaan nätti. Se on varmaan päällä 15 astetta lämmintä, aurinko paistaa. Joten lähdetään käymään ulkona. Mä ostin viime viikolla tämmösen uuden cruiseri. Tää on tosi kätevä, jos haluaa vaikka kaupungilla liikkuu. Niin. Lähdetään tän kanssa rullailemaan hetkeksi aikaa ulos. Tiedättekö ihmiset semmosia boosted boardeja, semmosia elektronisia skeittilautoja? Semmoinen olisi kyllä ihan älyttömän nätti, harmi kun ne on vielä ainakin toistaiseksi ihan sairaan kalliit. Mut hei, jos joku teistä kattoo, että siellä on joku miljonääri, niin vink vink, lähettäkää tänne vaan yksi semmonen boosted boardi. Täällä on kyllä älyttömän kiva saa. Oikeesti aurinko paistaa ja lämmit melkein 20 astetta varmaan. Tuli yhtäkkiä vaan kauhean kesäfiilis ja halusin, että nyt kesä tulisi nopeasti. Kuukausi enää, niin meikäkin valmistuu ja pääsee sitten niinku kesälomille. Niin kuin monet teistäkin siellä varmaan, ketä vielä koulujansa käy. Kyllä toi kesä on selkeästi meikä lempivuoden aikaa, että en mä talvesta tai keväästä tai syksystä sillä tavalla fiilaa. Mut hei, kommentoi ihmeessä, että mistä vuodesta sä tykkäät eniten. Mä tiedän, on ihmisiä, jotka tykkää paljon enemmän talvesta esimerkiksi lumen takia, mut itse vaan vituttaa, kun on kylmä aina. No niin, nyt lähdetään hakemaan Teemu ja lähdetään Teemun kanssa Giganttiin. Mun pitäisi ostaa semmonen tripodi tähän, semmonen 3 jalka tähän mun kameraan. Tekis aika paljon helpompaa tästä vlogaamisesta.
Nimittäin tällä hetkellä tämän kameran pitäminen on silleen semi-vaikeeta, se tekisi siitä aika paljon helpompaa. Yes, let's go. Hei ruma poika. Mitä sä syöt? Kahvilaatikkoa. Okei. Mies vain tankkaa autoa. Ha. Moi Tem. Moi. Päästä tästä risteyksessä ikinä. Oot sinne. Jerry. Joo. Käytiin Gigantis ostaa mulla tämmönen pieni kolmijalka. Joo, sit käytiin... Kerrolle omastakaan sellainen pieni oma monopodi. En lähetä tätä vlogia. Okei. Ja se on rullakebab. Joo, ja sit käytiin Prismasta hakemaan vähän rullakebab. Kylmänä tietenkin. Joo, mitään lämmitetä. Sitten takas Lieto. Joo. I will see you later. Ai lähdekö onkin? Joo, moikka. Moi. No niin, oltiin tossa Teemulla hetki ja nyt piti lähteä himaan hakemaan futiskamoja. Mä oon siis pelannut 12 vuotta futista ja tänään on peli, joten mä oon sinne lähdössä. Kello on tällä hetkellä 6 ja se peli loppuu joskus varmaan 9 aikaan, joten jutellaan silloin vähän lisää. Yes. No niin, tuli just pelistä himaan ja kello on jotain 10 paikkeilla. Mä en varmaan tänään tee enää mitään ihmeellistä, mistä saisi jotain materiaalia kuvattavaksi. Joten me lopetetaan tää My Day tähän. Mut hei, kiitos jos oot kattonut videon, jätä ihmeessä tykkäys, jos haluat lisää tämmösiä My Day-videoita. Näitä on mun mielestä kiva kuvata ja sillä. Ja jätä myös kommentti, että mitä tykkäsit. Mut hei, tämmönen oli meikän päivä. Subaa ihmeessä jos tykkäsit. Ja me näemme taas ensi videossa, joten siihen asti morjes!